Okay. Noi hiuksia. Vastarinta! Vastarinta on turhaa! Hä? Tiedän miksi tulit, enkä minä pelkää sinua. Mitä? Kuka olet ja miten löysit tänne? Kuka olet ja miten löysit tänne? En tiedä kuka olet, tai miten tulin löytäneeksi sinut, mutta haluan vain sanoa. Hei! Mites menee? Nimi on Flynn Rider. Miten on päivä mennyt? Kuka muu tietää olin paikkani? Flynn Rider. No niin, blondi. Tähkäpää. Terveydeksi. Näin se meni. Mä olin kiipelissä. Hort oli rämeikössä. Mä törmäsin Storniis ja sit mä... Voi ei! Missä sun laukku on? Kätkin sen. Takuu varmaan paikkaan. Ai tuo on ruukku vai? Voisit sä nyt lopettaa? No nyt se on takuvarmassa piilossa. Siis, mitä sinä tahdot hiuksistani? Leikata? Mitä? Myydä? En! Mulla ei ole pienentäkään aikomusta sotkeutua sun hiuksiis kirjaimellisesti. Et siis tahdo hiuksiani? Miksi ihmeessä minä tahtoisin ne? Kato, kun mä pakenin, näin tornin, kiipesin, eikä muuta. Ja sekö on totuus? Niin! Niin, mutta jonkun pitää auttaa minua. Hän taitaa puhua totta. Ei hän pure. Mut mitä muutakaan voin tehdä? Hyvä on, Flynn Rider. Olen valmis tekemään kaupat. Mitkä? Katsohan tänne. Ah! Tiedätkö, mitä nuo ovat? Anna prinsessaa varten lähetetyt lyhdyt. Lyhdyt? Ne eivät ole tähtiä. Ja huomen illalla valaistaan yötaivas näillä lyhdyillä. Sinä toimit oppaanani. Viet katsomaan lyhtyjä ja tuot takaisin tänne. Sitten ja vain sitten palautan sinulle laukkusi. Tuliko kaupat? Ei onnistu. Valitettavasti kunkula ei mulla ei kato oikein synkkää juuri nyt, joten en voi viedä sinua sinne. Jokin toi sinut tänne, Flynn Rider. Oli se mikä hyvänsä, kohtalo, sallimus. Hevonen. Olen päättänyt luottaa. Karmiva erehdys kuule. Kuulehan sinä, kun sanon sinulle. Vaikka purkaisit tämän tornin kivi kiveltä, ilman minun apuani et enää ikinä näe kassiasi. Tehäs tää selväksi. Jos mä vien sut lyhtyjen luo ja tuon takaisin, niin mä saan laukkuni takaisin? Minä lupaan. Ja kun lupaan jotain, en ikinä koskaan riko lupaustani. Koskaan. No joo, kuule!
Mä en halun aletu tähän, mutta suorastaan pakotat mut. Tässä tulee hehkutus. Tää päivä nyt ei mene ihan putkeen. Ei oo muuta vastaa. Hyvä, mennään kattoo niitä lyhtyjä. Ihanaa! Sinne meni hehkutus.